Kantatoiminnallisuuksien myötä nappulan raporttimerkinnät tullaan kirjaamaan THL:n määrittelemillä asiakaskertomusmerkintärakenteilla. Osana kantakäyttöönoton valmistelua nappulan raporttimerkintätyyppeihin tulee liittää haluttu asiakaskertomusmerkintätyyppi. Tämän toteuttamiseksi kannattaa tutustua asiakirjarakenteisiin THL:n SOSMETA-palvelussa sosmeta.thl.fi. Lisäksi raporttityyppiin tulee lisätä palveluprosessi. Mennään sijaintiin hallinta ja raporttimerkintätyypit. Jos muokataan olemassa olevaa raporttityyppiä, valitaan halutun raporttityypin riviltä Muokkaa. Valitaan sopiva asiakirja kohtaan asiakaskertomustyyppi. Näin nappulassa voidaan myös kantatoiminnallisuuksien myötä valita kirjaamisen otsikoksi vaikkapa yhteydenpito, ja sen takaa avautuu rakenne merkintä tapaamisesta tai yhteydenotosta. Siinä vaiheessa, kun nappulaan on kirjattu rakenteisia raporttimerkintöjä, ei liitettyä asiakaskertomustyyppiä voi enää muuttaa. Valitaan samalla raporttityypille myös palveluprosessi. Valikossa näkyvät ne palveluprosessit, jotka on otettu käyttöön sijainnissa hallinta, yleiset asetukset, luokitukset. Lopuksi tallennetaan muutokset. Halutessa voidaan luoda myös kokonaan uusia raporttimerkintätyyppejä kohdasta Lisää uusi raporttityyppi. Raporttityyppi voidaan halutessa nimetä vaikkapa täysin samoin kuin siihen liitettävä asiakaskertomusmerkintä, esimerkiksi merkintä asiakkaan arjesta. Saman asiakaskertomusmerkintätyypin voi liittää useamman eri nappulan raporttityypin taakse. Lopuksi valitaan Lisää tyyppi. Nämä raporttityyppeihin liitetyt asiakaskertomusmerkintärakenteet tulevat nappulassa käyttöön vasta kantatoiminnallisuuksien myötä tai jos ennen sitä otetaan käyttöön rakenteinen kirjaaminen.